Jaahas, moi, sinähän olet mennyt rampalle. Niin, tramppa on hauska paikka. No joo. Siellä voi pomppia. Niin, kyllä, jos on pomppufiili. Niin, Kyllä vaan. mutta on se muutenkin, koska siellä voi tehdä kaikkia temppuja. Niin, totta. Olen kuullut, että osaat katoamistempun. Joo, minä osaan teleportata. Jos minä lasken 3 yhteen, niin katsotaan osaatko. Okei. 1, anteeksi toisinpäin. 3, 2, 1. Oho, minnepä se katos? Sinne. Katoppas. Moikka, mä oon täällä nyt. No hyvänen aika, kylläpäs sinä nyt teetkin melkoisen tempun.